Hei vaan, hei munkin puolesta ja kiitos kun olette mukana. Aihe mitä me ollaan käsitellä on tietenkin hyvin monimutkainen, monipuolinen, syvä aihe ja mun tarkoitus ei ole päästä ehkä sen pohjamutiin asti tässä, vaan antaa teille semmonen pieni langanpätkä, mistä saatte kiinni ja pystytte lähteä sitten siitä hakemaan itse lisää tietoa. Onko se tämä? Tämä. Eli kokemusasiantuntijan ja asiantuntijan ero, ja erityisesti sukupuolivähemmistöasioissa. Niin heti alkuun mä haluan sanoa, että ensinnäkin on ihan äärettömän tärkeää, että kokemusasiantuntijat on näkyvillä. Että mediassa puhumassa aiheista on ne ihmiset, jotka oikeasti elää sitä kokemusta ja sitä maailmaa ja kokee ne kysymykset arjessaan. Mutta siinä on se kääntöpuolensa, että kokemusasiantuntija, varsinkin silloin, jos se on yksi pieni yksilö, jolla ei ole järjestötaustaa tai ammattilaisuutta median suhteen, niin hänellä ei ole tietotaitoa faktapohjaisesti ja realistisesti arvioida niitä seurauksia ja vaikutuksia, mitä sillä jutulla voi olla. Hän ei välttämättä tiedä niitä oikeuksiaan, mitä voi vaatia siitä jutusta juttuun liittyen. Ja tässä esimerkiksi on kolme otsikkoa, mitkä on tässä viime vuosina on napsinut mediasta. Ja kaikki näistä on hyvin merkittävällä tavalla väärin ja haitallisia otsikoita. Ja tässä mä haluan korostaa sitä, että mä ymmärrän, että esimerkiksi tuommoinen otsikko, kuten kaverusten saunaillat loppuivat Joonan silikonirintoihin, niin sehän on hirveän huomiota herättävä. Se saa varmasti klikkejä osakseen ja toimittaja voi viikon loppupuolella silleen hieroskella käsiä, että jes, viikon luetuin juttu ja mennä himaan ja olla tyytyväinen ja sitten seuraavana työpäivänä niin aloittaa seuraavan jutun kirjoittaminen. Mutta tämä yksilö, joka antoi sen oman tarinansa sinne juttuun, niin hän jää kantaan ne seuraukset. Hänen harteilleen jää se vastuu. Eli hän on se, joka sitten saattaa saada väkivallan uhkaa arjessaan, joutuu muuttamaan työpaikkaansa, joutuu muuttamaan mahdollisesti kotipaikkakuntaansa sen takia, että hänestä on kirjoitettu tavalla, joka ei kunnioita hänen tarinaansa, häntä ihmisenä, hänen identiteettiään. Myöskin kun katsotaan varsinkin vähemmistökysymyksissä, niin se, että yksi ihminen antaa oman uniikin pienen tarinansa maailman katsottavaksi, niin isolle yleisölle se hyvin usein näyttäytyy niin, että se sekoitetaan sen taustayhteisön tarinaksi. Eli tämän yhden ihmisen kokemukset ja mielipiteet luetaan koko taustayhteisön kokemuksina ja mielipiteinä. Ja esimerkiksi transihmisillä on kokemuksia ja mielipiteitä ihan yhtä monta kuin on transihmistä maapallolla, eli aika tosi paljon. Se vastuu, mikä tämän yhden pienen ihmisen harteille siinä laitetaan, on hurja. Ja kukaan ihminen ei synny asiantuntijaksi oikeastaan missään muussa kuin omassa elämässään. Eli esimerkiksi, että transihmistä, joka on hyvin, ihmisryhmänä transihmiset on hyvin haavoittuvassa asemassa, niin että otetaan transihminen puhumaan hyvin monimutkaisista aiheista, kuten translaki, syrjintä, rakenteellinen syrjintä, vähemmistöstressi, tällaiset, ilman että siinä on varmistettu sitä asiantuntijuutta, niin voi aiheuttaa jälkiseurauksia, pahojakin jälkiseurauksia. Nyt mä tohon haluan nostaa nopeasti esiin noista otsikoista, että miksi ne on kaikki niin ongelmallisia, niin on hyvin pitkälti se sukupuolen käsittely. Eli jokaisessa näissä on valittu, että on jotenkin huomion arvoista laittaa ensisijaiseksi se ytimeen se mies, että kyseessä on mies, on se sitten Alexander, Joona tai Matti, ja jonka päälle on laitettu sitten naiselementtejä, että jälkikäteen kerrotaan, että no nykyään käytetään tällaista ja tällaista nimeä, nykyään ajatellaan hänestä naisena. Mutta se asettaa silloin sen ytimeen muuttumattomaksi sen alkuperäisen vanhan nimen ja sen vanhan sukupuolimerkinnän. Vaikka todellisuudessa kyse on siitä, että siellä ytimessä on koko ajan näiden kolmen kohdalla esimerkiksi ollut se nainen, jonka päälle on sitten johtuen
tietyistä ulkoisista piirteistä niin on lätkästy leima mies, on laitettu miehen nimi, yhteiskunnalliset miesten roolit ja odotukset. Ja nyt se nainen sieltä ytimestä on päässyt purkautumaan, repimään tiensä yhteiskunnan asettamien ehtojen läpi. Eli siellä ytimessä todellisuudessa on se nainen eikä se mies. Ja tämä on hirveän tärkeää ymmärtää, koska transihmiset on sellaisessa haavoittuvassa asemassa, että transihmisiä murhataan vuosittain satoja transfobian takia. Ja jos toimittajana päättää valita sen klikkiotsikon, sen huomiota herättävämmän otsikon, joka aiheuttaa väärää käsitystä, jakaa eteenpäin väärää tietoa ja vahvistaa niitä uhkakuvia, niin silloin toimittaja ei kyllä tee työtään kauhean ammattitaitoisesti. Ja mä halusin näyttää tässä vertailukohtana, että sen voi tehdä myös hyvin. Eli tässä on otsikko Elena Wikström syntyi naisena miehen vartaloon. Niin tämä vahvistaa sitä todellista tietoa, sitä asiallista tietoa ja vie sitä eteenpäin. Mä halusin tähän nostaa myös kuvakaappauksena tällaisen julkisen kommentin, nimittäin tämmöinen podcast kuin Murha, joka tapahtui, joka käsittelee erilaisia murhia maailmalta, niin tämä podcast päätti tehdä jakson, jossa murhan uhri oli transihminen. Ja tämä toimittaja siellä taustalla päätti tehdä sen järkevän teon, eli otti järjestöön yhteyttä, tässä tapauksessa Trasek ry:hyn yhteyttä, että miten yhteisö itse haluaisi tätä asiaa käsitellä. Ja me yhdessä katsottiin se sitten läpi, ja mä myöhemmin olen käynyt katsomassa niitä kommentointeja siihen jaksoon, niin on järjestelmällisesti tätä luokkaa, että olipa turvallinen olo kuunnella jaksoa, jossa taustatyö on tehty hyvin, eikä jatkuvasti tarvitse pelätä tai ahdistua huonoista termivalinnoista tai skandaalinhakuisesta mässäilystä. Eli sillä on todellakin väliä myös sen kannalta, että mitä sanoja te käytätte kertoo myös siitä, oletteko te tehneet sen työn ammattimaisesti, onko se pohjatyö tehty oikeasti hyvin. Ja ei mitään hätää, me ei sinänsä, kukaan meistä ei oleta, että jokainen toimittaja osaa kaikesta kaiken, tai edes löytää niitä oikeita polkuja siihen tietoon aina. Mutta sitä varten on esimerkiksi me järjestöt, jotka mielellään tullaan siinä tueksi ja avuksi, ja autetaan viemään sitä asiallista tietoa eteenpäin. Tässä mainittuna Trasek ry ja SETA, jonka alaisuudessa toimii SMOK, eli sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskus, ja sitten näitä perheasioita järjestelevät sateenkaariperheet ja translasten ja nuorten perheet. Muitakin toki on. Ja yksi slaidi, mitä mä haluaisin, että mulla olisi, mutta mulla ei ole, on transihmiset asiantuntijana jossain muussa aiheessa kuin transsukupuolisuudessa. Ja tätä mä oon ehkä tähän mennessä siis tänä vuonna nähnyt yhden esimerkiksi roolisuorituksen näyttelijältä, jossa mä tiedän, että näyttelijä on tunnettu transihminen, mutta hänen roolihahmonsa ei ollut erikseen mainittu transihmiseksi. Niin me päästiin tänne 2019-2020 vaiheille, että päästään, ja mä kuitenkin seuraan tätä aihetta, niin että löytyy tällaisia esimerkkejä. Niin mä mielelläni näkisin, esimerkiksi mäkin olen ammattilainen vaikka liikenneasioissa, mutta ei mua kukaan koskaan pyydä liikenneasioista puhumaan, vaan mut pyydetään puhumaan transasioista, mikä on tosi ok kyllä, koska vielä näistä puhun. Mutta että usein kuulee sitä näkemystä, että ei voida ottaa esimerkiksi näkyvästi vähemmistön edustajaa puhumaan vaikka talousasioista, koska se vie jotenkin huomion pois siltä aiheelta tai just, että yleisö ei ymmärtäisi tai että mä en välttämättä osaa käsitellä itsestä aihetta hyvin. Niin silloin ihan vaan faktana sinä teet syrjintää. Sinä joko yksilönä itse pidät yllä omia syrjiviä asenteitasi tai sitten viet oletettua muiden ihmisten arvomaailmaa tähän tilanteeseen mukaan. Tässä oli mun esitys tähän, mutta tähän kysymysten taustalle mä laitan muutaman termin ihan teille avuksi siinä, että mä en nyt ala käymään näitä ikävä kyllä tässä läpi, mutta voitte esimerkiksi ottaa kuvakaappausta ja katsoa, että ennen kuin lähdette kirjoittamaan juttua transihmisiin liittyen, niin ainakin tietäisitte tämän termistön. Kiitos.